niin, nyt me voitaisiin varmaan katsoa vähän niitä vauvan perushoitoon liittyviä asioita, sitä vaipan poisottamista ja kylvettämistä. Vauvahan pissaa semmoisen 5-8 märkää vaippaa, että siitä tietää, että vauva on saanut riittävästi ruokaa ja voi hyvin. Mä oon sitä miettinyt, että kun tuntuu, että hänellä vähän jokaiseen vaippaan tulee kakkaa, niin minkälainen on semmoinen normaali vatsan toiminta? Se on tosi vaihtelevaa, että jollakulla voi tosiaan melkein joka vaippaan tulla ja joku kakkaa vaan kerran viikossa. Ja se on oikeastaan kaikki ihan normaalia. Sitten alussa se vauvan kakka on semmoista tummaa ja tahmeeta ja sitten kun saa oikein paljon maitoa, niin sitten se muuttuu semmoiseksi vaaleammaksi ja löysemmäksi se kakka. Joskus vauva voi itkeä ja kitistä, jos maha on tosi kovalla ja on vaikea kakata. Ja sitä voi auttaa esimerkiksi hieromalla sitä vatsaa tai jumppaamalla vähän jalkoja. Nyt on hyvä pestä ensin ne kasvot ja silmät siellä lavuaarilla ennen kuin mennään kylpyyn, niin ei tarvitse sillä kylpyvedellä pestä niitä. Ja sitten on hyvä se peppukin pestä tästä ennen kylpyä, niin on kivampi kylpeä puhtaassa vedessä. Kuivataan vähän kasvoja. Joo. Kuinka usein lasta voi kylvettää? No ihan te voitte käydä kylvyssä niin usein kuin miltä lapsesta hyvältä tuntuu. Ja välttämättä ei ole pakko vauvaa ollenkaan kylvettää, mutta voi käydä jopa joka päivä, jos vauva siitä tykkää. Vauvaa voi alkuun vähän itkettääkin se kylvyssä käyminen ennen kuin tottuu. Mutta tämä neiti selkeästi nauttii tässä kylvyssä olemisesta. Mitä saippua näihin muuten sitten laitetaan näihin kylpyvesiin? Pienen vauvan kanssa ei tarvitse käyttää saippua ollenkaan. Jos haluaa, niin öljyä voi pienen tilkan laittaa tai sitten perusvoidetta sinne kylpyveteen. Mutta vauva voi tulla silloin liukkaaksi, niin pitää muistaa laittaa vaan ihan tosi vähän. Taitaa olla valmista. Toi, laitetaan tuolle. Tuolle viisi. Kuinka paljon vauvan ihoa pitää rasvata? No, vauvan ihoa ei tarvitse välttämättä rasvata, jos se on hyvä kuntoinen. Että tarpeen mukaan, jos se on kuiva tai ihottumainen, niin silloin voi rasvata. No sitten mä oon miettinyt tätä napaa, että kuinka kauan sitä nyt sitten puhistellaan? No silloin ihan alussa, kun vauva on vastasyntynyt ja siinä on se napatynkä, niin sitä pitää useinkin putsata. Mutta nyt kun se on jo se napatynkä irronnut ja napa on parantunut hyvin, niin silloin kun käy kylvyssä tai suihkussa, niin on hyvä putsata se sillä lailla, että kuivaa se, mutta ei sitä sen kummemmin enää tarvitse. Se vaan, ettei sinne jää kosteutta, jossa joku hiiva saattaisi sitten elellä. No sitten kun hän tässä nyt kovasti minusta ottaa kiinni, niin tuntuu, että nuo kynnet on aika terävät, niin miten niitä leikata? Ihan silloin pieneltä vauvalta ei saa kynsiä leikata, kun ne ei ole kovin kovat ja ne saattaa revetä. Mutta nyt kun hän on jo tämmöinen isompi, niin aina tarpeen mukaan voi leikata niitä kynsiä. Että hyvä olisi, että se kynsi jää sen sormenpään mittaiseksi, että se suojaa sitä sormenpäätä. Ja sitten mulla oli vielä yksi kysymys noista silmistä, että tuntuu, että ne aika ajoin rähmii, niin miten niitä puhdistellaan? Eli niitä voi tuolta ulkonurkasta sisänurkkaan pyyhkiä kostutetulla vanulapulla, niin silloin sieltä saa ne rähmät pois. Toisilla lapsilla ne silmät rähmii tosi paljon ja sitten toisilla ne ei juuri rähmi. Et sit jos sieltä tulee oikein paksua rähmää ja ne silmät punottaa, niin sit pitää mennä lääkäriin, koska voi olla toi silmätulehdus. Okei. No nyt me ollaan Eevi sitten valmiita menemään nukkumaan. Mä oon miettinyt, kuinka paljon vauva tarvitsee vuorokaudesta unta. No semmoisen 16-20 tuntia, että vauvan on hyvä nukkua aika paljon ja ihan pieni vastasyntynyt vauva tosiaan nukkuu melkein koko vuorokauden. Että hän on hereillä lähinnä syödessä ja nyt Eevi on sen verran iso vauva, että hän jo jaksaa seurustellakin päivällä sitten aikuisten kanssa. Entäs ne yöunet, että koska vauva rupeaa nukkumaan täysiä öitä? Että tuossa 6-8 kuukauden iässä voisi ajatella, että vauva nukkuisi jo koko yön. Ja sitä voi auttaa sillä, että vauvan totuttaa ihan syntymästä asti siihen, että päivisin kotona on valot päällä ja ääniä, vaikka hän olisi nukkumassakin, niin elämää talossa on. Ja sitten öisin on semmoista hämärää ja pimeätä ja hiljasta.
niin silloin lapsi oppii, koska on päivä ja koska yö, niin sitten on helpompi hahmottaa sitä vuorokausirytmiä. Mitäs sitten, kun hän herää, niin hän itkee kauheasti? Ja voiko siihen jotenkin vaikuttaa, ettei tarvitsisi sitten itkun kanssa herätä? No, siihen voi vaikuttaa, mutta aina ne keinot ei kuitenkaan toimi. Mutta sitä voi ehkä auttaa sillä, että vauva nukahtaisi samaan paikkaan, mistä vauva on herännyt. Eli esimerkiksi kun vauva alkaa väsähtää, niin lopettaa ruokailu ja vie hänet nukahtamaan sinne tuttuun ja turvalliseen paikkaan, missä sitten herääkin. Ja sitten voi auttaa se, että olisi esimerkiksi tuttua musiikkia tai jotain kivoja tuttuja kuvia siinä ympärillä. Ja totta kai sitten ne tutut ja turvalliset ihmiset. Meillä on tommoset itkuhälyttimet. Voinko mä käyttää vaikka päivällä, jos hän menee nukkuun vaikka parvekkeelle, niin voinko laittaa vaunuihin tuommoista? Joo, totta kai se on tosi hyvä, jos vaikka itse tekee kotitöitä tai vaikka nukahtaa itsekin päiväunille, niin kuulee sitten, kun vauva herää. Ja se on hyvä pitää tuolla joko sängyn jalkopäädyssä tai sitten siellä vaunuissa kiinnittää esimerkiksi siihen vaunun koppaan, niin se ei ole silloin ihan siinä vauvan pään vieressä. Niin ei tarvitse huolehtia ja murehtia siitä. Oliko sä valmis menee unille? Me voitais laulaa vielä sitten unilaulu. Voitais laulaa unilaulu. Joo. Kuuntelepa Eevi. Tuikit, tuikit, tähtänen, iltaisin sua katselen. Noniin. Kuinka paljon vauvan kanssa oikein voi ulkoilla? Kyllä vauvan kanssa on hyvä ulkoilla ihan joka päivä. Vauvat usein nukkuu paljon paremmin täällä pihalla. Ja sitten se tekee äidillekin ihan hyvää päästä vähän kävelylle, niin synnytyksestäkin toipuu sitten nopeammin. Toki ihan pieni vauva pitää varovasti totuttaa ulkoiluun ja talvella ei 10 pakkasastetta kylmempään säähän kovin pitkiksi ajoiksi saisi mennä. Sitten mitä mä oon myös miettinyt on näin kesällä, että onko jotain erityistä, mitä vauvan pukeutumisessa pitäisi ottaa huomioon? No, olisi hyvä huomioida se, että vauvalla olisi aina pitkähiasta ja pitkälahkeista päällä, koska vauvan iho on tosi herkkä auringolle. Ja sitten tietenkin se, että vauvan vaunuihin ei pääse tuuleen. Ja jos on itikoita, niin olisi hyvä olla hyttysverkko tuossa vaunun ympärillä. Mistä mä tiedän, että vauvalla on hyvä olla siellä vaunussa, että ei ole liian kylmä tai ei ole liian kuuma? Sitä lämpöä kannattaa kokeilla tuolta vauvan niskasta. Että vauvalla on sitten sellainen, että noi kädet ja jalat on usein aika viileät, mutta sieltä niskasta tuntee, että jos niska on kylmä, niin vauvan on kylmä, ja jos niska on semmoinen hikisen kuuma, niin sit vauvalla on liian kuuma, sit voi ottaa vähän vaatetta pois. Soitellaan ihmeessä sit, jos jotain tulee. Kiva. Kiitoksia. Kiitos, hauskaa kesää. Moikka! Sitä samaa.